Tämä homma, eli apulantojen levytys nurmille, on yleensä se työ, mikä meillä korkkaa nämä kevään peltotyöt. Viljelysuunnitelma kun on tehty, niin tiedetään, että minkä verran sitten sitä apulantaa tuonne pellolle kylvetään. Nyt ollaan huhtikuun 27. päivässä. Ollaan huomattavasti aikaisemmassa esimerkiksi verrattuna viime vuoteen, jolloin vasta 9. päivä toukokuuta niin päästiin tätä hommaa tekemään. Vuosi sitten niin se kevät oli äärettömän kylmä ja noi nurmet etenkin kärsi siitä tosi pahasti, että se kasvu ei lähtenyt käyntiin, niin silloin sinne oli sitä apulantaakin ihan turha lähteä levittämään, mutta nyt niin toi on jo hyvällä alulla toi nurmen kasvu ja pelto kantaa koneet, niin ne on oikeastaan sitten ne kriteerit, että milloin apulannan levitys tuonne nurmille lähdetään tekemään. Eli pelto kantaa ja sitten se heinän kasvu on lähtenyt käyntiin. Ja tietysti sitten se, että ei ole tiedossa niin, että tulisi ihan mahdoton takatalve enää. Porttiin on laitettu noin pari pyörät, että se vähän tasaisi sitten painoa isommalle alalle. Tämä apulannan levitti, mikä meillä on, niin on Sami Junkkari Pneuma 1012. Tämä on meille ostettu 2016, mutta vanha konehan tämäkin on, että 98 vuodelta. Tässä nyt Timo tankkaa merkintävaahtoa, eli kun meillä ei ole mitään ajo-opastimia, niin tälleen mekaanisesti sitten täytyy tehdä toi merkintä, että tietää, että mistä kohtaa on jo ajettu. Toi on sellainen aine, mikä vaahtoaa, kun sitten tonne päniköihin niin ilmaa puhalletaan. Tosiaan tämä apulannan levitin on niin pneumaattinen ja se tarkoittaa sitä, että lannoitteen levitin saa voimansa traktorista nivelakselin välityksellä. Voima välitetään kulmavaihteen kautta puhaltimelle sekä säiliössä olevalle syöttölaitteelle. Varsinainen lannoitteen syöttö tapahtuu säiliön pohjassa olevan syöttölaitteen avulla. Puhallin puhaltaa lannoitteen syöttölaitteelta putkistoon. Kummankin puolen putkistolle on oma syöttölaitteensa. Lannoitteen meno kuhunkin putken voidaan erikseen sulkea sulkuläpällä. Työleveyttä voidaan näin säätää metrin välein. Jokaiselle putkelle on oma telasyötin, jolloin levityskuva on erittäin tasainen äärilaidoille asti. Tässä tosiaan nyt näkyy sitten toi vaahtomerkitsijän jättämä jälki. Toi säiliön tilavuus on sen verran reilu, että kun toi apulanta säkissä on 700 kiloa tavaraa, niin tuohon jää hyvin vielä varaakin, eli ei välttämättä tarvitse ihan tyhjäksi asti säiliöä ajaa, kun voi sitten jo tankata. Tässä näkyy nyt sitten toi nuppi, mistä säädettiin sitä vaahtomerkitsijää ja tästä vivusta sitten sitä apulannan syöttöä säädetään. Tässä sitten tullaan tänne apulannan tankkaukseen. Thank you.
pitää heti todeta, että tässä on sellainen heti työturvallisuusriski tuossa, kun tätä säkkiä puhkottiin rikki, että siinä pitäisi olla sellainen pitkävartinen puukko, mutta kas kummaa, nyt kyseinen härveli oli jonnekin hyvää talteen laitettu, että sitä ei ollut, että se täytyy seuraavaa levitystä kertaa varten sitten löytää tai hommata uusi, että tuollaisella tavallisella puukolla sitä ei pitäisi mennä avaamaan. Kun mä kerroin siitä, että mitä me saadaan niitä peltotukia, eli viime vuonna 8500, niin sille saa vähän suhteutusta siinä, että minkä verran nämä apulannat tulee maksamaan, mitä nyt tänä keväänä ja kesänä on tarkoitus levittää. Eli meillä on Suomen salppiatarja, sitten Y2 ja NK1, noita Jaran lannoitteita, niin näille tulee hintaa 5 000. Eli jo pelkästään apulannat tulee maksamaan 5 000. Tosiaan meillä on näitä Jaran lannoitteita käytetty. Ne on todettu toimiviksi. Ja niin ei silloin sitten olla lähdetty edes kokeilemaan mitään muuta. Niitä on muitakin valmisteita, tämä ei ole ainut, ja varmasti saisi edullisemmallakin sitten niitä muita. Että mutta koska nämä on meillä toiminut tosi hyvin, niin ei olla sitten lähdetty kokeilemaan niitä muita. Mutta kyllähän nämä niin kalliita on, että se pistää miettimään, että josko jossain vaiheessa sitten tarttisi tosiaan yrittää etsiä halvempaakin vaihtoehtoa, että niin on varmasti ihan toimivia niissä muissakin lannoitteen valmistajien tuotteissa. Jos mä annan vaikka nyt sellaisen esimerkin tästä lannoituksesta, että kun on tää pelto, missä toi laidun on, niin sinne saisi typpeä laittaa 190 kiloa hehtaarille. Nyt tämä lannoitus, mikä tänä keväänä ja kesänä toteutetaan, niin sinne menee 185 kiloa silloin typpeä. Jäädään se 5 vajaaksi. No sitten toi toinen, mikä tässä pitää huomioida, niin on fosfori. Ja fosforia saisi laittaa 8 kiloa, niin näistä apulannoista, mitä sinne nyt tullaan käyttämään, eli tässä kevätlevityksessä just tätä Jaran Mila Y2, niin 310 kiloa, niin siitä tulee silloin se 8 kiloa sinne, ihan mitä saa laittaakin. Tässä lannoituksessa täytyy myös huomioida sellainen asia, että kun tuossa pellon reunassa menee toi valtaoja, niin siitä täytyy jättää metrin suojakaista, mitä ei lannoiteta. Jos olisi pelto vesistön vieressä, niin silloin siitä pitäisi jättää vähintään 3 metriä lannoittamatonta aluetta. Ehkä tällaisia asioita tässä lannoituksessa nyt täytyy muun muassa huomioida. Nyt tuli varmaan ne tärkeimmät höpinät tähän jo puhuttua, joten nauttikaa loppuvideosta.